Tervehdys, on suurleuka täällä ja oisko aika maistaa olutta. Tällainen tuote, se on rajun näköistä tavaraa. Oluttestis on tänään Woodfordes Norfolk Volt IPA, 4,5%. Ja oiskohan tää City Marketista Kouvolan veturista joskus ostettu tuossa noin taannoin. Tää on jo ollut hetken aikaa mulla, en tiedä miten tuoreina tällaiset pitäisi juoda. Ja täytyy myöntää, että yhden silloin jo joinkin. Mulla on siitä vain yksi muistikuva, se ei ollut kovin hyvä. Tämä meni kaiketi siihen kategoriaan, että vähän tuhrimman humalaiset, ei hedelmäiset, kuivat ja katkeran makuset. Mutta ihan netti purkki se on, joten ei kai siinä auta kun hyrsiä se pois. Kyllä se nyt varmaan juomakelpoista on kuitenkin ja riipastaa se sitten auki. Tämä on päivämäärähän tässä on jäljellä ensi heinäkuun asti, että sikäli tässä maaliskuun alkumetreillä ei ole mikään ongelma sitä nauttia, mutta jos tämä nyt ei ole kuitenkaan sellainen, että tarvitsisi maailman tuoreempana juoda, kun ei tämä nyt ole kummoinen, tämä on varmaan aika väri kertoo jo sen, että ei ole ihan mun maku. Ja tuoksu on, itse asiassa tuoksu on hyvä. Hieman jopa sellainen vaniljainen ja oluinen. Mutta maku ei ole kovin hyvä. Tämä on varmasti sellainen ollut, millä on kyllä ystävänsä olemassa. Mun maku se on vähän katkerohko ja semmonen vähän liian tymäkän humalainen, mutta toisaalta huonompiakin on, eli ei tää ihan mahdoton oo. Muuten ihan kiva. Vettä, mallastettu ohraa ja ruista. Ruista, joo, ehkä itse asiassa nyt kun ajattelee, se saattaa kyllä maistuakin aika hyvin tässä. Ja humalaa ja hiivaa. Ei sanota mitä humalaa tässä on, mutta tää on englantilainen bisse. Niin kuin täällä nimessäkin oli tuossa Norfolkista, on sitten kotoisin tämä tuote. En muista mitä se maksoi, mutta minä veikkaisin, että se oli jotain kolmosella alkavaa. Varmaan sinne kuitenkin 3-4 euron välin lähempään nelosta. Hyvin röyhtäisyttä. Kyllä tässä on ainakin hiilihappoja, tosi kuohkea. Tällaisista katkera humalaoloista, niin tämä on yllättävän vähän paha. Mutta tämä on just sitä tyyliä, että silloin kun en yhtään pitänyt oluista, en sit mistään, sanotaan vaikka 4-5 vuotta sitten ihan helposti, niin tämä olisi varmaan sellainen tosi hirveän makuinen ollut silloin. Ihan ensi alkuun juoma ei maistu miltään, kun se saapuu suuhun. Se on vähän sellainen, hetkinen, mitäs tämä on. Sitten pienen maltaan kautta se alkaa, se pyöreähkö, jopa ihan vähän makeaa kääntyvä mallas, joka muuttuu aikamoiseksi humalaksi, heti katkeroinen ja semmoinen roteva tyypillinen humaloitu maku. Jälkimaussa on kuiva häivähdys sitä ja sitten vaan sellainen olo, että jotain vetistä on ollut, eli tämä on myös aika vetinen yllättäen. Siis niin sellainen tosi märän olona ja niin kuin suuhun jää sellainen tunnella, kun olisi just juonut ison lasin vettä yhdellä huikalalassa. Tuoksu on hyvä, se on parasta antia tässä. Mutta ei tämä pahan makuinen ole maltaa, mutta mieluummin ottaisin jonkun neipan tai oikein hedelmäisen ipan tai semmoisen. Se on se mun tyyli. Mutta tämä on kyllä varmaan parhaimmista tällaisista vähän katkeroisemmista. Ja tässä vielä yksi pieni huikka. No joo, kyllä sitä nyt juo, mutta ei näitä viitti hirveän montaa peräkkäin. Täytyy kyllä myöntää, että just tällainen on, tulee vastaan kauppareissu, niin en taida kyllä ostaa, kun tietää, että ei se aiheuta sellaista mielihyvää kuin joku muu vastaava hintaluokas. Ja jos vaikkapa tuo Earlin House of Pale irtoaa suunnilleen samaa hintaa jopa vähän halvemmalle, se on ihan törky hyvä ja vielä isompi tölkki, niin miksei. Ja tämä ei nyt nouse. Tämä on, vaikka tämä on aika hyvä, tätäkään ei kannata nyt vertailla suoraan johonkin vanhempiin arvioihin jostain samantyyllisestä, koska tilanteet muuttuu, makuaisti ehkä kehittyy tai ainakin muuttuu. 5,20, mutta ihan juotava kyllä. Eipä siinä sen kummempaa. Katsellaan taas ensi videon merkeissä. Kiva kun tämän vilkaisit. Moi!